your pardon? If a person's, possessed by a demon or something, how do they get an exorcism? Well, it just doesn't happen anymore, Miss McNeil. Yes, that's what. Likainen ämmä ja likaset puhteet, on vittu näryt näkyy naapuriin. Ne pojat nauraa ja mahaa pitelee, eikö se ala jo olla niin? Turha heiluttaa kannuja, bebe, no puute sen näkyy nähdä taivase eteen. Suhu uskotus korkeita terää ja aamulla morkises viittäsi perään. Näitä lettuja, ruusujen mettuja, halapoja rettuja, halapoja lukkia. En oo helppo, en myöskään työllä, mut joku roti, että sulle avaisi työtä. Mistä maalta, mutta tykkään siitä, että nainen tekee työtä mun eteen. Kupista kahvia, lautasella pasta ja se talomme puuras paskalla lattia. Eikö sillekään mikään riitä? Eikö mikään riitä? Oulu juttuja, tuttuja juttuja, vastasta pasta ja rottia nurkissa. Näitä helvetin ilikihemmoja, katkota jalat ja valaheita kerrotaan. Vasta temppu mun teittika jätkälle, vitun ilikki hermoton sankari. Tää mikä vitun Disneylandia, sussa maistu paska ja Suomi Finlandia. Vittu mitä paskaa, paska vastaa, vasta vittu pelle äläkä väitä vastaan. Sano mitä sanot, sanomas kato kun sanot. Sano mitä sanot, se on sama mitä sä sanot. Kato ei kato miten meni, miten kato se sama mitä sanot sinä sanomas kato.